Morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään meillä olisi tarkoitus lähteä kaverin kanssa tämmöisellä kevaarilla käymään tuolla vähän road-tripillä niin sanotusti. Ja käydään hakemassa mulle vähän uusi mopo. Ja te ette vielä tiedä mikä mopo se on. Mutta turhia tässä nyt jutellaan, että eiköhän lähdetä vaan tonne tien päälle, että meillä on vähän reilu 60 kilsaa sinne. Niin kohta nähdään, että minkälaista siellä on. Varmaan ei tule tien päällä hirveästi kuvailtua, niin palataan kohta. No niin, siellä se vähän pilkottaakin, mutta ennen kuin mennään sitä katsomaan, niin meidän pitää kysyä Joonalta fiilikset. Kyllä kulkee. Ja oli ihan säkkisale. Joo, älkää tulko tänne saleen. Mutta nyt paljastus, rummujen pärinää. Derpi! 200 euron derpi. Ja ostaessa myyjä kertoi, että kulkee 70-80, mutta mä en saanut kulkea kuin 40 ehkä. Löytyy tehoputkea, onko toi sitten Enoksia ja isompaa kaasaria ja on Enska-mallikin vielä, kun on Enska-renkaat ja kuitenkin kilvellinen peli ja liikkuu jotenkin eteenpäin. Pitää rattaat on aika järkyttävän, koska takana tosi iso ja eessä myös aika tosi iso vakiolle. Ja mitäs nyt tästä vielä sanois? Silikonaattoria on vähän kaikkialla, niin kuin näkyy. Kaasu ei palauta. Ei oo mittaristoa. Takavalo puuttuu kokonaan. Kaikki katteet on vähän rikki. Takajarru toimii. Takajarru ei toimi. Vaan etujarru toimii ja sekin toimii tosi heikosti. No etuvalo kuitenkin toimii. Mutta voitais nyt laittaa kamera päähän ja lähteä katsomaan miten se toimii tuolla tien päällä. Joo. Sieltä 200 euron derpi käymään. Käykö vähän laihalla? Kiertää kyllä ihan hemona. Aja sä edeltä kun mä en osaa kotia. No en aja, mä en tiedä paljon tulee kulkee. Katot peilejä. Tästä on 10 kilsaa suoraan. Me edeltä kun mä en tiedä mihin suuntaan. Suoraan. Me!
pistää polttoainetta, että matka jatkuu. Joo, vähän heikokko, kun ei oo tuota takajarrua ollenkaan. Niin. Mutta ruvetaan sitä. Joo. Jee, tää ei vittu. No. Mitä? Sitä kympillä. Aamu oli silloin, kun me oltiin siellä, niin siellä kärkistössä sillä alla. Joo, ai siis missä? Kuuliks sä? Ei kun se on tuolla, en mä tiedä. Aloita tankkaus. Ensimmäistä kertaa Deban kanssa tankilla. Laitetaanko 98 tälle? Vittu ite on kyllä laittaa. Mikä? 98 kunnon pojalle. Mä oon laittanut ikinä mihinkään vehkeitä siitä. Ai minä? Onhan. Tää yleensä tankkaa 98. Vetsi ainakin tankkasin. Mut yleensä 99, kun se on paljon halvempaa. No ei sinne paljon mennyt. 4 litraa. Katsotaan sitten öljyt siihen. Tuo. Jatketaan sitten matkaa. Tässä on 9 litraa ja 4 litraa meni, elikkä tosta tohon noin. Siellä on kyllä aika rankat seokset tällä hetkellä. Varmaan etkut 5%. Joo, se on aika hyvä. Ihan paska toi luukku kun ei toimi, revin irti. Laitetaanko Goblinin nyt, onks kotoa? On se varmaan. Shake. Se on koululla. Joo, mennään katsomaan. Onko se BS:llä? Joo. Me jatketaan matkaa ja palataan sitten videon pariin, kun ollaan perillä. A few moments later. Nyt olisi joku 60 kilsaa takana tällä derbillä ja ollaan päästy lähtöpisteeseen. Ja hyvinhän se pelitti, mutta sai aina vinguttaa, että lähti kulkee yli 30. Kyllä me saatiin se alamäkeen vingutettua ehkä jonkun 70-80, mutta heti kun tulee ylämäki, niin joudutaan vaihtaa ykkösvaihteelle. Ja mitä tästä vielä sanois? Semmoista mietin, että myydäänkö osissa vai myydäänkö kokonaisena vai pitäisikö tää tuunata ja laittaa vaikka vähän isompaa tekniikkaa ja smotoa ja mitä tälle kannattaisi teidän mielestä tehdä. Ja semmonen video tällä kertaa. Kysytäänpä vielä Joonan fiilikset reissusta. 30 koko matka, hirveä letka perässä. Vittu ylämäkiin pakko melkein pysähtyä ja työntää. Joo, siinä oli Joonan mielipide, kun kaveri ajaa kevaarilla ja mä jurnuutan derbillä. Mutta eiköhän me palata ensi videossa ja laittakaa kommenttia, että mitä tälle derbille pitäisi tehdä. Peace!